valmista. Paikoillenne valmiit. Kasatkaa! Nyt on mielenkiintoista. Kannustaa saa. Sinne ruvetaan moottoripuolipäätä keskilohkoa siellä kiinnitetään. Perä on tuommoinen raskaampi. Siellä tuo Antti on keskimies. Eikö Antti on tuossa ruuaamassa keskilohkoa. Molemmilla käsillä kyllä siinä nopeasti menee. Onko vielä mennyt puoltakaan minuuttia? Ei kauhean nähtäisi sääntöjä näkyy. Ei se ole. Sehän pitää myös tuoda ajautua, niin sehän pitää saada tuo traktori myöskin käy. Hyvä yleisö täällä muuten Teknolissa seuraatte Harmaan Virkan tasausnäytöstä. Ja nyt siellä muuten heitetään jo tuo ohjauspäällikkö rattikin paikalle ja keula etuakselia ja takapää siellä jo käytetään tunkkia. Hyvästi menee käsityö, kaluja tehdään, ei ole mitään rullattavia kaluja. Antti, Asko, Taneli ja Jari työskentelevät tasaisen varmasti. Seuraatte Harmaan Virkan tasausnäytöstä. Ja siinä pannaan jo etuakselia kunnolla paikalleen. Kyllä, tämä on semmoinen, että jos ajoneuvohistoriasta hyvät ystävät muistatte, niin aikoinaan kun ensimmäinen linja tuli tuonne T-Fordia ja ruvettiin liukuhihdalla valmistamaan. Tehtaasta tuli ulos yksi valmis T-Fordi 20 sekunnissa jo 20-luvulla. Ja kyllä tämä nyt on yhdistä tässä on 10 tasaa yhden verran. Otetaan välillä aplodeja ja kannustuksia. Aaltoja, aaltoja, aaltoja. Ei ole mennyt vielä 3 minuuttiakaan. Onkohan tulla Paavola hiasteen? Hämäläinen kyllä. Meillä päin oli se yksi. Se mies voi kaupas kuitenkin kerran kelloa sanoo. Osta kun on kello, tää ei kauaa tuntia pyyhkäsi. Sulla on hittaampi. Ja nyt siellä on jo takalohkot ja jarru koppaa laitetaan paikalle ja sinne menee ja ruuvit ja katsotaanpa työskentelyä. Se on varmaan täsmällistä. Siellä on jo bensatankkikin paikallaan ja aikaa ei ole mennyt kuin vähän yli 3,5 minuuttia. Kyllä ollaan ihan ennätysajassa. Ja nyt menee syydäri ja kattokaapa miten se syydäri sitten täytetään. Sinne menee syydäri eli jäähdytys. Mikä sun virallinen on? Jäähdytin. Miksi sitä sanoo syydäri? Ai sekin on svenskasta lainattu. Niin, tässä oppii kaikenlaista ja nesteitähän siellä erossa on ollut pikkusen vanhoja nesteitä tuli ja nyt pannaan kiristyspaikoilleen siellä. Nyt pannaan raidetta, ohjaustanko, joo kyllä. Ja siellä on 2 herraa ottaa tuolta peräpäätä ja ottelut tiukalle. Nyt on mennyt semmonen 4,5 vasta 4,5 minuuttia mennä. Hyvä yleisö täällä Teknolissa seuraatte autokaapelista Harmaan Virkan tasausnäytöstä, jossa yritetään nyt tehdä ennätysaikaa. Eilen meillä meni 9.06. Mennäänkö tänään sen alle? Kohta se nähdään. Akku lentää
aika. Ei kattokaapa tuota syynärin täytyy. Kyllä sinne sen verran, että se ei nyt pysy jostain. Kyllä siellä sen verran on nestettä. Voi se pitää. Ja sitten lokaisuus paikoille. Nyt mennään kyllä hyvässä vauhdissa. Nyt mennään todella hyvässä vauhdissa. Seuraa harmaa perkuun tasausnäytöstä. Sunnuntai-päivänä 8. päivä kesäkuuta arvon vuonna 2025 Rauta- ja petroolitapahtumassa. Ja siellä pannaan nyt tuota keskilohkoa näemmä tiukimmalle. Voidaanko puolella pystyttää traktorilla vai mitään? Ei, se on takaapa uploadia siellä. Seuraatte täällä Rauta- ja petroolissa harmaan verkon tasausnäytössä. Viimeisiä kiristyksiä tulee. Se vaatii paikoille tyynille. Putkikin pitää liikkeellistä. Kyllä siellä mitä sitä vielä? Istunti. Onkohan vielä istunti? Nyt pannaan jo takarengasta kuitenkin sille paikalle. Se on aika lailla kohdallaan. Tuossa oli pieni lipsahti, ei enemmän 2 sekuntia mennyt. Siitä nostetaan sitten. Se oli kerralla, se oli melkein formula-kisoissa renkaan vaihtelu. Tuohon ei pystynyt korkeintaan Sillanpään Kalevi, silloin on nopea. Eihän Kalevi on nyt sinne Kalevi, on nyt siellä paikka. On se paikka, nyt se kuulitaan. Se ei ole paikka. Kalevi pystyisi vielä kyllä sillä nopeutta. Yli meni siinä pakoputkikin ikään kuin huomaamatta. Ja nyt on 7,5 minuuttia. Nyt loppu kiripojat, että menee alle 9 minuutin. Uploadia ja kannustusta näille. Nyt vaan etuudella kiristäkää ja noin siellä lentää oikein lentämällä. Äläkääpä logit tulkot, teistä ei oo mihinkään tässä. Kyllä nyt tekee tiukka. Onko siinä enää kun istuu ja startti paikalle ja nyt on nimittäin 8.25 mennyt. Se on siinä ja siinä herähtääkö käyntiin alta tuota 9 minuutin, mutta aika lähellä on huippusuoritus. Kannustusta nyt pojat. Nyt viimeiset minuutit. Ja sinnehän voisi ottaa teineet pois sieltä ja ei muuta kuin mies rattiin ja kohta saa tuolta startata. Nyt on mennyt 8, ei ole vieläkään 8.50. Saadaanko käyntiin alle 9 minuutin? 5, aika lähelle mennään. Kuka menee starttaamaan? Nyt on siellä on. Ja nyt on 9 minuuttia. Lähteekö käyntiin? Aika hyvä.
90,32. 90,32. Se oli hyvä.